hämmästystä epätietoisuudesta. Ei tiedetä mitä tehdään, siksi toistetaan virheitä uudestaan. Ei Jumala oo olemassa, täällä vakuutellaan. Siksi vaan kuunnellaan omaa tahtoa ja omia tunteita. Mut tiedetäänkö me kuitenkaan niin paljon kuin mitä me kuvitellaan? Onko maailman kaikki jos pystyssä ilman kunnon suunnitelmaa? Onko mikään täällä kemiallista reaktio kummempaa? Ollaanko me olemassa ilman jotain suurempaa? Mahdollisuuksia lasketaan ja teorioita punnitaan, mutta ei perimmäisiä vastauksia löydetä kumminkaan. Totuus ei voi löytyä tuumimalja sumplimaan, kun Jumala ei löydy meidän omista ajatuksista. Yksyksissä ovat älyniekat maailmamme, sokeatko johtamassa sokeaa laumaamme. Hyvä taikeemme viisauskin viisaiden, paljastettuna on tarkoituksiin sortajien. Nyt loistaa valo maailmamme riskiltä, järkemme johdattaa pankoi pois pimeydestä. Rakkaus Jumalan, ainoa toivo ihmiskunnan, yksitellen ihmis sydämissä saa vallan. Niin käsittämätöntä, mut sen ymmärtäminen ihmiselle välttämätöntä. Ei me tyydytä tietämättömyyteen, vaan tahdotaan tietää tarkalleen joka ikinen asia, niin kun ne pystytään selittää parhaiten. Mut ollaan vaan niin kaukana totuuden lähteestä, ettei ymmärretä kaikkea läheskään, ja sekös hämmentää. Ja sekin mikä me luullaan ymmärtävämme on niin kaukana totuudesta, et ihan sydäntä särkee. Se miten harhaan meitä johdetaan, niin sanotulla totuuksilla väärät opettajat meitä opettaa. Mut saadaan itse päättää, mitä siitä vastaan otetaan. Toiset sydämen kovetaan, toiset tahtoo väärin lopettaa. Yksyksissä ovat älyniekat maailmamme, sokeatko johtamassa sokeaa laumaamme. Hyvä taikeemme viisauskin viisaiden, paljastettuna on tarkoituksiin sortajien. Nyt loistaa valo maailmamme riskiltä, järkemme johdattaa pankoi pois pimeydestä. Rakkaus Jumalan, ainoa toivo ihmiskunnan, yksitellen ihmis sydämissä saa vallan. Tämän vuoksi polvistumme isän eteen, jonka asema kuvastaa suhde jokainen isän ja lapsen. Rukoilemme, että hän kirkkaudessaan sisäistä olemustamme vahvistaa ja voimistaa. Ja Kristus asuu sydämessämme, kun